Tonavan varrella Esztergomin kaupungissa hallitsi Hunnien kuningas Attila suurta valtakuntaansa, joka ulottui kauas itään. Hänen vaimonsa Helge oli kuollut. Neuvonantajat tiesivät kertoa Kriemhildestä, ja niinpä Attila lähetti rajakreivi Rydegerin Wormsiin pyytämään Kriemhildeä Attilan puolisoksi. Kriemhilden veljet, kuningas Gunther, Giselher ja Gerenot, hyväksyivät sen ja samoin Kriemhild itse. Mutta Hagen varoitti sanoen, Kriemhild tekee tuhojaan meille, jos hänestä tulee Attilan puoliso. Niin Kriemhild lähti. Veljet Giselher ja Gernot saattelivat häntä Donavalle asti, josta he kääntyivät takaisin. Sieltä Kriemhild matkasi kalliine lahjoinen Rydegerin joukon mukana. Kuningas Attila joukkoinen oli tulossa häntä vastaanottamaan. Kun Kriemhild ja Attila kohtasivat toisensa, vaihdettiin lahjoja ja annettiin suudelmia. Kriemhild antoi protokollan mukaan sellaiset myös Attilan 12 sankarille. Tapaamisen kunniaksi Attila järjesti turnajaisen. Ilta myöhällä kaikki majoittuivat lukuisiin telttoihin. Aamulla lähdettiin Wieniin, jossa pidettiin varsinaiset hääjuhlat. Koko valtakunta riemuitsi, kun Kriemhildille ja Attilalle syntyi poika. Pojan nimeksi tuli Ortlieb. Muutaman vuoden kuluttua alkoi Kriemhild ajatella, että oli tullut aika kostaa Hagenille Siegfriedin kuolema. Pitäisi siis saada Hagen tulemaan Wormsista vierailulle Guntherin ja toisten mukana. Attilalla ei ollut mitään sitä vastaan. Attilan ja Kriemhildin lähettiläät kävivät Wormsissa esittämässä vierailukutsun. Vierailulle lähdöstä syntyi riita. Hagen oli sitä mieltä, että sinne meno olisi vaarallista. Kriemhild on varmaankin pitkävihainen ja kostaisi ainakin hänelle. Sinulla, Hagen, on totisesti aihetta pelätäkin kuolemaa. Et taida siis uskaltaa lähteä sinne, sanoi Gunther. Oho, enpä usko, että löytäisitte minua rohkeampaa miestä saattajaksi matkallenne, huudahti Hagen. Ja niin päätettiin lähteä. Hagenin johdolla matkattiin. Tultiin tulvivan Tonavan rannalle. Hagen halusi viedä etujoukon mahdollisimman pian toiselle rannalle. Etsiessään venettä kuului vedestä loisketta. Siellä oli 2 vedenneitoa kylpemässä. Hagen sieppasi rannalta neitojen vaatteet. Jaloritari Hagen, jos jätätte vaatteemme, sanomme teille, kuinka teidän käy Hunnien maassa. Mistä ihmeestä he tietävät, kuka olen? He varmasti tietävät kaiken, ajatteli Hagen. Kertokaa, niin saatte nämä takaisin. Pääsette turvallisesti Attilan maahan, sanoi toinen. Täti ei sanonut kaikkia, mutta siellä perillä teitä odottaa kuolema, sanoi toinen vedenneito ja jatkoi. Niin, ja jos ylitätte virran, ainoastaan pappi selviää takaisin tälle rannalle. Hagen oli hetken hiljaa ja sanoi sitten. Menemme kuitenkin, mutta mistä löytyisi vene? Huutakaa toisen rannan lautturille ja sanokaa, että olette Amelrich, niin hän tulee varmasti hakemaan, sanoi ensin puhunut vedenneito. Hagen teki, kuten vedenneito oli neuvonut. Lautturi tuli veneellä ja oli vihainen, kun huomasi, ettei huutaja ollutkaan hänen veljensä ja aikoi lyödä airolla Hagenia. Mutta Hagen puolustautui miekallaan ja lautturi kaatui kuolleena laidan yli veteen. Hagen souti veneen joen mutkan taakse, mihin toiset olivat jääneet levähtämään ja odottamaan. Lähellä vastarantaa päätti Hagen kokeilla, pitäisikö vedenneitojen ennustuspaikkansa. Pappi nukkui sikeästi veneen pohjalla. Minusta olisi tuon papin parempi palata takaisin. Ei hänestä ole taistelijaksi. Saa uida takaisin,
sanoi Haaken. Toiset miehet estelivät ja sanoivat olevansa varmoja siitä, ettei pappi osaa uida. Mutta jospa hän oppisi. Ja jos hän selviää takaisin kuiville, on se merkki siitä, että meistä ei kukaan muu palaa kotiin. Miehet hätkähtivät. Niin vain pappi näytti selviytyvän takaisin toiselle rannalle, mikäli ei kannatellut häntä. Miehet olivat ihmeissään ja sitten kauhuissaan, kun Haaken kertoi, mitä vedenneidot olivat ennustaneet. Seuraavana päivänä saavuttiin kreivi Rydegerin hallitsemalle alueelle. Se oli osa Attilan valtakuntaa. Haaken kuuli voimakasta kuorsausta. Rajakreivi Eckewart oli nukahtanut vartijan tehtävässään. Hän säikähti ensin kovasti, sitten nolostui, ja kun sitten oli rauhoittunut, hän sanoi, Haaken, te olette henkipatto täällä. Kriemhild hautoo kostoa. Yrittäkää pitää puolijanne ja olkaa varuillanne. Poiketkaa matkalla Rydegerin luona, hän odottaa teitä. Sitten Haaken lähti annettuaan rajakreiville muistoksi kalliin kultasormuksen. Vehelarenissa otettiin Wormsin miehet ystävällisesti vastaan. Rydegerin vaimo ja tytär osoittivat heille suurta vieraanvaraisuutta. Vaikka tytärtä pelotti Haakenin julma ulkonäkö, antoi hän kuitenkin suukon tämän poskelle. Vieraat yöpyivät Rydegerin linnassa ja aamulla runsaan aterian jälkeen kannettiin heille lahjoja, kuten Guntherille kokonainen ritaarin asepuku, Gernotille miekka ja Haaken sai jopa valita, ja hän valitsi kilven seinältä. Attilan linnaan saavuttuaan suurin osa vieraista ohjattiin ruokailemaan. Mutta Kriemhild halusi ensin tervehtiä ainakin veljiään. Linnan pihalle olivat jääneet Giselher, Gernot ja Haagen. Mutta Kriemhild antoi kättä vain nuorimmalle veljelleen Giselherille ja kysyi, sanokaapa mitä te toitte tuliaisiksi siitä minun aarteestani. Emme tuoneet siitä aarteesta mitään. Olen heittänyt sen Guntterin käskystä Reinin syvyksiin. Toimme vain miekat, kilvet ja kypärät, mutta emme lahjaksi. Luulenpa, että ne ovat meille vielä tarpeen. Kriemhild loi vihaisia silmäyksiä Haakenin ja sanoi hetken kuluttua, menkää ruokailemaan, mutta kukaan ei saa tulla saliin aseiden kanssa. Kriemhildin lähdettyä Haaken päätti jäädä linnan pihalle odottamaan, mitä tapahtuisi. Haakenin kumppaniksi tuli Folker. Siinä he istuvat linnan pihan penkillä. Portin aukkoon tuli kookas hunnisoturi ja kohta sen perässä Kriemhild toisen soturin kanssa. Onpa Kriemhildin henkivartijat melkoisia korstoja, sanoi Haaken. Pitäisikö meidän nousta kohteliaisuuden takia, kuiskasi Folker. Ei nousta, luulevat, että aiomme lähteä karkuun, vastasi Haaken ääneen. Haaken piti Siegfriedin palmungmiekkaa polvillaan, että Kriemhild näkisi sen. Sanokahan Haaken, miksi tulitte tänne, Kriemhild kysyi. Minähän olen kuningas Guntterin palveluksessa, vastasi Haaken. Sanokahan vielä, miksi surmasitte Siegfriedin. Hän ja sinä piditte kuningatar Brynhildiä pilkkananne. Siinä sen kuulitte, tiedätte tehtävänne, sanoi Kriemhild hunnisotureille. He ovat niin kuuluisia sankareita, ettemme pystyisi tekemään sitä, mitä vaaditte. Kriemhildin kostotuuma raukesi siihen, ja kiukkuisena hän lähti hunnisotureineen. Harmittaa, kun en saanut kokeilla tätä palmungia niihin korstoihin, Haaken tuumi. Vieraiden yöpymisen oli varattu suuri sali.
Folkerin viulun kauniit sävelet olivat tuudittaneet miehet uneen. Oli keskiyö. Folker ja Hagen vartioivat oviaukolla. Kriemhild oli ollut sen näköinen, että hän todella halusi saada Hagenin hengiltä. Kohta alkoikin pimeällä pihalla näkyä liikettä. Ollaan hiljaa. Antaa niiden tulla lähemmäksi. Nyt voi tarjoutua tilaisuus käyttää palmungia, huiskasi Hagen. Tulijat olivat hunnisotureita, ehkä samat 2 kuin päivällä. Pelkurit yrittävät itistää meidät, kun nukumme, huiskasi Folker. Mutta toinen tulijoista näki välähdyksen Hagenin miekasta ja sanoi, siellä se Hagen on vartioimassa, ei tullut mitään. Hunnisoturit lähtivät poispäin. Voi teitä raukkoja, yrititte hyökätä nukkuvien kimppuun, huusi Folker heidän peräänsä. Hunnien ei auttanut muu kuin mennä kertomaan Kriemhildille uudesta epäonnistumisestaan. Seuraavana päivänä Attila pyysi ruokailun jälkeen Guntherin ja Hagenin ruokasalin sivuhuoneeseen. Siellä oli myös 6-vuotias Ortlieb. Gunther, tässä on siskosi ja minun poika Ortlieb. Jos hän on tullut sukuunsa, hänestä tulee yhtä suuri sankari kuin teistä, kuningas Gunther ja Hagen. Pyydän, että ottaisitte hänet mukaanne sinne Wormsiin, kun lähdette, ja kasvatatte hänestä kelpo miehen ja sankarin. Ja Hagen, te olette laajalti tunnettu sankari ja taistelija, joten Ortlieb oppisi teiltä tarpeelliset ja hyvät taidot. Vartuttuaan hän voisi olla teille molemmille suurena apuna. Kyllä varmasti hän voisi olla meille avuksi sillä Reinin varrella, mikäli hän vain varttuisi mieheksi. Mutta ikävä kyllä minä näin hänessä kuoleman merkin, huomautti Hagen. Tuli aivan hiljaista. Anttila katsoi Hagenia ensin hämmästyneenä, ja sitten hänen kasvonsa ilme kiristyi. Hän ei sanonut enää sanakaan, eikä kukaan muukaan. Gunther ja Hagen istuvat siinä vielä hetken, ennen kuin lähtivät sivuhuoneesta ruokasaliin. Samaan aikaan kun Gunther ja Hagen olivat Attilan huoneessa, hyökkäsivät hunnisoturit vieraitten majoitustilaan. Onneksi hunnipäällikkö oli ruokailun aikana nauttinut kovasti tarjolla olleita juomia, ja niiden vaikutuksen takia yllytti kovaäänisesti joukkoaan. Se oli vieraille yllätys, sillä he olivat ruokailun jälkeen iltapäivätorkuilla majoitustilan perähuoneessa. Siihen vieraat heräsivät hätkähtäen ja sieppasivat kätensä mitä saivat ja löysivät, ja syöksyivät etuhuoneeseen. Eteisessä taistelu jatkui, kunnes viimeisetkin hunnit oli ajettu ulos. Lukuisia kuolleita jäi lojumaan eteisen lattialle. Majoitushuoneesta Hagenin veli Dagvart oli juossut ruokasaliin ja huutanut, Hagen, täälläkö sinä olet? Ja samaan aikaan hunnit hyökkäsivät majoitustilaan. Vai niin, hunnit, varmasti Attilan ja Kriemhildin käskystä. Minä maksan sen heille näin, oli Hagen sanonut ja surmannut Ortliebin ja tämän palvelijan ja sitten yhdessä Folkerin ja Guntherin kanssa hyökännyt ruokasalissa olevien hunnien ja muiden Attilan miesten kimppuun. Dankvart vartioi ovea. Attilan kuuluisin sankari Dietrich hyppäsi hädissään pöydälle ja huusi, että hänellä olisi asiaa. No mitä, kysyi Gunther. Antakaa kuningas Attilan ja Kriemhildin poistua täältä, niin palvelen teitä elämäni loppuun asti. He saavat mennä, ja heidän jälkeensä ne, jotka valitsette, mutta ei yhtään hunnia, sanoi paikalle tullut Hagen. Kun valitut olivat menneet ulos, jatkui taistelu salissa, kunnes kaikki Attilan hunnisoturit olivat kaatuneet. Taistelun jälkeen menivät Hagen ja Folker portaille.
Pihalla oli Attilan miehiä, mutta he eivät enää uskaltaneet hyökätä Wormsin parhaiten sankareiden kimppuun. Attila ja Kriemhild tulivat. Kriemhild sanoi kuuluvalla äänellä: "Minä annan kilvellisen puhdasta kultaa sille, joka voittaa Hagenin kaksinkamppailussa, ja lisäksi monta linnaa ja läänitystä." Tuollahan niitä Attila-sankareita seisoo laumoittain, eikä niistä kukaan uskalla yrittää. Kuvittelevat olevansa sankareita, mutta ovat pelkkiä vätyksiä, sanoi Hagen ivallisesti. Kyllä ennen pitkää kerskaileva Hagenkin kohtaa voittajansa, sanoi Attila. Kaksintaistelu vastustaja Hagenille ei tahtonut niin vain löytyä. Viimein sellaiseksi ilmoittautui tanskalainen sankari Iring. Taistelupaikaksi valittiin linnan piha. Käytiin kamala kamppailu. Kumpikin olivat hyvin taitavia ja voimakkaita. He jakelivat viekoilla hirveitä iskuja toisiaan kohti. Linnan piha kaikui, kun miekat iskeytyivät pilviä vasten. Se oli kahden suuren taitavan sankarin raivoisa kamppailu elämästä ja kuolemasta. Se päättyi siihen, kun Hagenin miekka asui kilven ohi Iringin kaulan juureen, ja Iring sortui maahan huolettavasti haavoittuneena. Iringin häviöstä raivostuneet Attila-sankarit ja uusi hullisoturien joukko hyökkäsi illalla vieraiden kimppuun. Ylivoiman edessä näiden oli peräännyttävä suureen saliin. Sisälle tunkeutuneet hyökkäjät nikistettiin. Koska wormsilaisten oli helppo puolustaa salio jo oviaukolla ja portailla, Kriemhild käski sytyttää rakennuksen ulkokaton tuleen. Siitä tuli kammottava yö. Tuli rätisi katossa, palavien lautojen hehku valaisi salin. Ilma salin sisällä kuumeni kuumenemistaan ja savu vaikeutti hengitystä. Lisäksi palava katto saattoi romahtaa alas. Mutta aamuyöllä tulenliekit alkoivat pienentyä ja aamun koittaessa tuli oli jo sammunut. Kun Hagen oli aamulla varovasti avannut salin oven, oli lähellä portaita ollut vain Dietrich. Hagen, olette kehunut, että voittaisitte minut kaksintaistelussa. Ja minäpä näytän sen, oli Hagen sanonut ja syöksynyt alas portaita. Nyt käytiin viimeistä ja ratkaisevaa taistelua elämästä ja kuolemasta. Se oli armoton kamppailu. Hirveitä iskuja nopeassa tahdissa jaellen he kumpikin vuoron perään näyttivät olevan voitolla tai häviöllä, kunnes monissa kamppailuissa väsynyt Hagen sai osuman olkansa ja kaatui vain lievästi haavoittuneena. Dietrichillä oli helppo työ sitoa voimattoman sankarin kädet. Tuo hänet Ortlieben huoneeseen, sanoi Kriemhild lähtiessään Attilan ja Hildebrandin kanssa. Kuningas Attila oli hyvin väsynyt ja surullinen. Ortlibeä ei enää ollut, hyvin monia sankareita ja sotilaita oli kuollut. Niin minkä takia? Ja mitä vielä tapahtuu? Hagen, tänne tullessani käskin Dietrichin surmata veljeni Guntterin. Tiedät, että Giselher ja Gernot ovat kuolleet jo aiemmin. Olet sanonut, että minä saan Nibelungen aarteen, kun veljeäni ei enää ole, sanoi Kriemhild. Sinä saat nyt kostetuksi minulle ja myös minun suunnitelmani on onnistunut. Vain minä tiedän sen paikan. Ei kukaan muu tule sitä tietämään, et sinäkään paholaisetar. Mutta minulla on tämä Siegfriedin miekka. Tällä saatte sovittaa petoksenne. Kuningatar Kriemhild, tulisitteko tänne, sanoi Hildebrand, Attilan sankarivanhus. Kuningatar Kriemhild, teidän kostosuunnitelmanne ja kullan ahneutenne takia on satoja sankareita saanut surmansa. Nyt on teidän vuoronne tullut.
Siinä seisoivat nyt Attila, Hildebrand ja Dietrich ruumiiden ääressä ja itkivät. He surivat urhoollisia miehiään, sukulaisiaan ja ystäviään, joita ei enää ollut. On laulu päähän päästy, niin taistelivat Nibelungit kerran.